torjuttua ja Sergei Pichukin rajapotkua laittamaan ja nostaa luupin taustalle. Anderson Suarez tykittää ja sieltä menee 1-0 Kemille. Anderson Suarez jatkaa Sergei Pichukinin Mämmilästä ja pussipallon takana tiputtaa alaspäin. Tanali Kohosen veto ottaa sitten Mämmilää kiinni. Tatu Tallavaara. Tatu Tallavaara oli jo menossa toiseen. Joutuu ottamaan halluja ja Kemi pystyy tuon prässäämään. Taneli Kohonen löytää taustalta. Ensimmäistä ottelua tänään. Futsal liigassa pelaavan Joona Heinosen ja Heinonen laittaa. Pussi toisella puolella ja sitä sieltä löytyykin. Merkin pussi. Tosiaan viime kaudella Sovossa. Nyt oli hieno. Loistavaa syöttöä Merkin pussilta ja Sergei Pichukin ja Lilja pallon taakse. Keskellä ja Taneli Kohonen pistää peli 5-0. Siinä oli yksinkertaisen tehokas kuvio. Pussilta vaarallinen veto oli kyllä. Nyt on Taneli Kohosella tyhjä ja saa sen loppujen lopuksi pomputeltua sisälle. Ei niin hallitusti, mutta ei se aina hallitusti tarvitse pallon mennä, kun se verkkoon menee. Taneli Kohonen